Hyvää huomenta aamukatsauksessa lukijat Inderesin kuulijat, tervetuloa uuteen viikkoon. Puhutaan Saulin kanssa top 3 listasta, mikä se on ja miten se menestyi viime vuonna ja sitä aikaisemmin vuosina. Ihan ensimmäisenä, niin miksi Sauli sun mielestä top 3 listaa kannattaisi seurata? Miksi sijoittajan kanssa siis kuunnella tämä video ja katsoa? No, historiallisesti top 3 poiminnat on tuottanut oikein hyvin ylituottoa, että mun mielestä se on se ehkä keskeinen syy, miksi sitä kannattaa siirtää sen listalla. Siinä listallahan on vain yksi tarkoitus, tuottaa sijoittajille ylituottoa, ja se on siinä historiallisesti onnistunut. Hyvin simppeli. Mutta voisi käydä ihan kertauksena, monet sijoittajat nimittäin sekoittaa top 3 lista muihin listoihin ja NPA, niin mikä on top 3 lista ja miten seuraisi mallisalkusta? No, top 3 listahan on, että me pyritään poimimaan 3 tämmöistä lyhyemmän aikavälin kohdetta, keskimäärin noin 3 kuukautta, kun meidän suositushorisontti on kuitenkin niin kuin 12 kuukautta tavoitehinnoille ja näin. Me puhutaan aina kuitenkin pitkän aikavälin keisseistä niissä, niin 3 kuukauden poiminta yleensä tämmöisessä, että me nähdään joku selkeä ajuri, miksi se osake on hetkellisesti väärin hinnoiteltu tyyppi. Me nähdään, että jossain esimerkki, että vaikka viime vuonna oli selvästi, taisi olla kesällä, kun Talenomi otettiin sinne, niin Talenomissa oli yksi myyjä, kuka tosi aggressiivisesti puski osaketta laitaan. Me nähtiin, että kurssi laski ihan syyttä samaan aikaan, kun tarina meni hyvin eteenpäin. Me nähtiin se hyvänä entry pointtina siihen, että se tavallaan yksittäisen myyjän myyntien takia, mikä toimikin tosi hyvin lopulta. Talenomon korjasi sen kuopan sen jälkeen saman tien siitä. Tyyppiä tämmöinen, me nähdään, mahdollisesti puhutaan tulosvaroituksesta, me nähdään, että voi tulla positiivinen tulosvaroitus, näin tämmöisiä. Me nähdään selkeät ajurit, minkä takia arvostustason tulisi korjaantua tai kurssin tulisi liikkua lyhyellä aikavälillä käytännössä. Tämä on se top 3 idea, mutta sinänsä se kuitenkin se nojaa samaan fundamenttitutkimukseen kuin meillä kaikki muukin. Se ei perustu mihinkään tekniseen analyysiin tai mihinkään tämmöiseen, vaan niin. Se on oikeastaan yksinkertaisuudessaan se. Top 3 mallisalkkuhan esimerkiksi sijoittaa pitkäjänteellä, se sijoittaa oikeaa rahaa. Top 3 listahan on nimenomaisesti vaan lista, eli se, me ei laiteta sinne oikeaan rahaa. Yes. Sen ehkä voisi myös tuoda esille, top 3 listalla olon aikana se keissi nähdään silloin näin. Joskus kuulee aina kommentteja, että silloin vuonna 2012 siellä oli yhtiö X-listalla, mutta se ei ollut vuosien päästä hyvä sijoitus. Eli tosiaan lyhyen aikavälin lista, ne ei ole aina pitkän välin poimintoja. Yes, se on, mutta totta kai ne on, pitää muistaa, että ne on myös linjassa myös meidän tavoitehintojen suositusten kanssa. Eli tavallaan meillä on kaikissa niissä totta kai positiiviset suositukset enää. Niin luonnollisesti, että se on, että ne on, että sinänsä ne tukee kokonaisuutena sitä meidän kokonaistutkimusta. Mutta miten meni performanssi viime vuonna ja sitten yleisesti katsoen, miten tämä lista menestyi? Viime vuonna meni hyvin. Meillä oli 15 poimintaa, 13 niistä tuotti positiivista tuottoa, mikä on mun mielestä hyvä. 10, 15 tuotti indeksiä paremmin, mikä on myös hyvä suoritus. Keskimääräinen poiminta tuotto oli, taisi olla vajaa 6%, ja olikohan, jos minä väärin muistan, niin vajaa 4% yli indeksin. Eli kokonaisuutena siis niin hyviä lukuja, ei ihan niihin tasoihin, mihin sanotaan historiallisesti ollaan viimeisen 6-7 vuotta pyöritetty, niin ollaan päästy ihan niihin tasoihin, mutta kuitenkin hyvällä tasolla kokonaisuutena. Oliko listalla miten yhtiökompositio, pienyhtiötä, suuryhtiöitä vai aika sekaisin? Aika sekaisin. Meillä oli siellä, siinä aamukatsauksessa löytyy ne tarkat tiedot, mä oon siihen senkin purkanut auki, mutta muistaakseni meillä olisiko ollut 5 alle 200 miljoonan firmaa, mitkä on oikeasti pieniä, ja sitten olisiko ollut 5 yli 500 miljoonan yhtiöä, missä on mun mielestä hyvin selvää, että meidän vaikutus on jo hyvin rajallinen, ja luput sitä välistä hyvin hajallaan. Taisi se Nokiakin olla. Nokia on edelleen. Nokia kävi viime vuonna jo, nyt se on itse asiassa takaisin siellä. Nokia oli itse asiassa viime vuoden ihan parhaita poimintoja siellä. Ja tämä on ehkä hyvä muistaa myös, että ajatellaan, että me täällä on pelkästään niin kuin pörssin pienimmät yhtiöt, niin ei. Täällä on ne yhtiöt, missä me nähdään lyhyellä aikavälillä se hyvä keissi, nousuvaraa. Joo, pienyhtiössä niitä saattaa tulla useammin, koska jossain tulee tämmöistä amatöörimäistä toimintaa, kestää Talenomia, että yksi taho dumppaa sitä laitaan ihan päättömästi, mikä on ihan hölmällä se homma, ja sitten sä pääset tavallaan hyödyntämään tuommoisia, ei vastaavia tilanteita tule Nokiassa tai muualla. Niitä tulee harvemmin, mutta aina kun niitä tulee, niin me hyödynnetään niitä yhtä lailla. Tämä on siihen hyvä työkalu. Miten top 3 lista saa sijoittajien saralta tulee, silloin tällöin saa lukea kritiikkiä, ärsyttää, kun ensinnäkin se heiluttaa kursseja suuntaan. Jos joku yhtiö nostetaan sinne, niin kurssi räjähtää ylös. Jos joku poistetaan sieltä, niin se laskee. Niin mitä sä vastasit tähän kritiikkiin? Sanotaan, että jos sen Inderes-efektin voisi poistaa, niin olisin myös itse iloinen, että se poistuisi. Mutta ehkä nyt, jos lähdetään siitä, että miksi näin tapahtuu? Tapahtuu sen takia, koska sijoittajat luottaa meihin,
miksi ne luottaa meihin? Sen takia, että meillä on erittäin hyvä track. Me ollaan tehty oikeasti sijoittajille ylituottoa. Sijoittajat ei ole hölmöjä. Jos meitä ei olisi kannattanut historiassa kuunnella, niin ei ne meitä niin uskoisi tossa. Ja toisaalta moni niistä keisseistä on se, että niissä me nähdään niissä selvä väärinhinnoittelu. Ja silloinhan se on rationaalista, että markkina korjaa sen väärinhinnoittelun. Me osoitetaan taskulampulla sinne nurkkaan, että hei, kattokaa tonne, että tuolla on toi keissi, mikä on virheellisesti hinnoiteltu, ja sitten markkina korjaa sen. Et siinä mielessä se on ihan rationaalista, että näin käy. Sitten kun päästään nyt tuohon listan tuottoihin. Me lasketaan listan tuotto siten, että se on ensimmäisellä kaupankäyntikurssilla. Joo. Ja samaten kun myydään, niin se on myös sen päivän ensimmäisellä kurssilla. Eli tavallaan jos käy niin, että me nostetaan aamulla vaikka nyt tänään, tai nostetaan joku yhtiö vaikka sinne listalle, niin se päivän eka kurssihan tavallaan siinä se Inderes-efekti tapahtuu jo. Joo. Eli me ei huomioida sitä Inderes-efektiä meidän tuottolaskelmissa, mitkä on tänään aamukatsauksessa esitetty. Se on tärkeä huomioida ja tavallaan kaikki ylituottoluvut on ilman sitä. Itse asiassa me annetaan aika paljon rankaisua itsellemme siitä, koska välillä käy niin pienemmissä yhtiöissä, että se on itse asiassa päivän korkein se ensimmäinen jostain syystä, mikä on absurdia. Mutta joka tapauksessa niin tämä on se pointti, että se ei nojaa siihen se listan, se ei nojaa siihen efektiin niin sanotusti. Aivan, se tulee, se on ihan aitoa tuottoa. Me ollaan putsattu se pois, koska me oikeasti ollaan sijoittajien puolella tässä. Ja jos ei se oikeasti tuottaisi lisäarvoa, niin ei me tehtäisi tuommoista. Niin, se on ihan selvä. Me tehdään se sen takia. Mutta se on oikeastaan ehkä se, että huomioikaa toi, että me ollaan poistettu se Inderes-efekti niin sanotusti sieltä. Ja se, että siinä on osittain ihan rationaaliset syyt taustalla, että näin käy. Että ei yhtä lailla meidän osto, jos me annetaan joku ostasuositus yhtiölle, että tämä on meidän mielestä halpa, me ollaan löydetty halpa keissi, se kurssi nousee silloinkin. Syy on ihan sama. Sijoittajat näkee, että tämä on halpa keissi ja ne on ehkä vähän niin kuin ne jostain syystä ne ei ole vaan itse vielä löytänyt sitä. Aivan. Toi oli hyvä tuo vertaus, taskulampu tuonne markkinaan. Ihan vielä viimeisenä, jotta olisi meiltä mahdollisimman selkeä viesti sijoittajille. Yleensä me puhutaan siitä, että pitäisi sijoittaa pitkäjänteisesti, holdata yhtiöt mielellään pitkään, minimoida kulut. Niin miten tämä lista liittyy tähän meidän yleiseen filosofiaan? Mä en näe, että se on itse oleellisesti ristiriidassa sen kanssa, koska me nähdään tavallaan, että se on meille yksi kanava lisää korostaa niitä kaikkein väärinhinnoitellumpia keissejä ja myös hyödyntää niitä keissejä, missä tulee tämmöisiä selkeitä virhehinnoitteluja, mitä välillä tulee. Toki siis joo, fakta on se, että koska meillä on staattisesti 3, niin aina sä et kerralla välttämättä löydä 3 väärinhinnoiteltua. Sitä voisi miettiä, että pitäisikö sen olla joustavampi. Ennemmin se on yksi mahdollisuus. Mutta joka tapauksessa tavallaan mä näen, että se on meille yksi työkalu palvella sijoittajia enemmän ja tarjota mahdollisia ylituoton lähteitä lisää. Joo. Ja niin kuin sanoin, niin nämä kuitenkin se, että meillä on hyvä pitkän aikavälin keissi ja me nähdään, että se muuttuu syystä X vielä halvemmaksi ja me nähdään siinä hetkellinen semmoinen normaali ja syvempi väärinhinnoittelu, niin me sanotaan sijoittajille, että me tavallaan highlightataan sitä lisää sillä. Joo. Niin se ei millään tavalla niin kuin pois siitä, että se on edelleen hyvä pitkän aikavälin keissi myös, koska mä korostan, että nämä on linjassa meidän suositusten kanssa kuitenkin. Että meillä ei voi olla myyssuosituksella yhtiö top 3 sen takia, että tämä nousee hetkellisesti, mutta pitkällä aikavälillä tämä on huono keissi. Tai näin, meillä ei mitään tämmöistä, ne on synkäs senkaan. Niin mä näen, että ne silti toimii synkassa keskenään siinä aivan, mielessä. Ei se olisi siinä mielessä keskenään. Ei siinä mielessä. Kiitos Sauli, hyviä kommentteja. Käykää lukea ihmeessä koko kommentti myös päivän aamukatsauksessa. Eiköhän tässä vaiheessa meidän puolesta hyvää viikon alkua. Sen verran vielä, että käykää lukemassa se. Ja jos tulee jotain kysymyksiä siihen, miten tuotot on laskettu johonkin käytännön asioihin, niin laittakaa vaan rohkeasti meille viestiä, me mielellään vastaamme niihin. Me ei tässä käyty kaikkia pikkudetskuja läpi, mitä mahdollisia on, mutta mielellään niihin voidaan vastailla. Joo, pidetään dialogia auki, eli kommentoikaa ihmeessä. Tässä vaiheessa hyvää päivänjatkoa. Kiitos.